Kävee. Nyt on kyllä se fleksi uudestaan päällä. Aloittuko? Kyllä mä varmaan noilen, ettei nyt vittu Keravalle päästä. Voit laittaa vielä lisää, sinne vielä menee, niin kannattaa laittaa. Mitä tää tapahtuu? Komenee päin. Oi vittu, toi on hyvä. Noniin. Nyt se kuoli. Kyllä se kohta elää taas. Vittu sitä räppää kyllä. Niin kuin meikäläinen sitten suuntaan ja Ei vieläkään mitään.